Mitkä sun odotukset tältä kaudelta? No tosi korkealla on kyllä odotukset, että meillä on ihan mahtavat parit tuolla. Mä itse asiassa tänään itsekin sain vasta tietää vähän ennen tätä pressiä ja olin aika fiiliksissä, että tosi hyvät parit ja muutenkin noi tuomarit on niin mahtavia, ne on ollut tosi kannustavia ja odotan innolla, että pääsen olemaan rehellinen ja antaa omat mielipiteeni asioista ja esiintymisestähän mä tuun tuomaroimaan, enkä siitä, että onko nyt toi nilkka just tossa oikein tai onko asento täydellinen, että mä en niistä niin paljon tiedä, että enemmänkin niin kuin esiintyjän näkökulmasta. Onko sulla joku pari, missä sä oot erityisesti innoissasi? Ei, kaikki siis ei mä tässä vaiheessa voi vielä mitään sanoa, että hirveän, tai jotkut on tutumpia ja jotkut ei niin tuttuja, mutta siis eihän mä tässä vaiheessa vielä tiedä, että kuka on mun suosikkipari, kun ne olisi tanssinut mulle. Miten sä ootko kattanut edellisiä kausia, onko siellä ollut jotain suosikkeja tai juttuja, mihin sä oot silloin kiinnittänyt huomiota? No siis muistaakseni Mariko oli tosi mahtava ja se oli semmoinen kausi, mitä mä välillä katsoin ja sitten no tietenkin Antti ystävänä kannustan, että tosi hienosti veti hänkin siellä. Miten sä tuomarina veikkaat, sanoit, että sä et halua tituleerata itseäsi vielä ainakaan niinku ilkeäksi tuomariksi tai minkälaiseksi tuomariksi ylipäätään, mutta mitä sä luulet, luuletko sä, että sä kiinnität enemmän huomiota niinku tunteeseen vai tekniikkaan vai mitkä on semmoisia juttuja, mitkä sut niinku saa vaikuttamaan? No tosiaan en ainakaan tekniikkaan, kun en mä siitä niin paljon tiedä, mutta semmoiseen fiilikseen ja semmoiseen, että onko treenattu, halutaanko sitä vai onko tultu vaan näyttämään naamaansa. Että sekin on niinku, että mä uskon, että täällä on kaikki nämä kilpailijat kyllä tullut ihan vaan tänne tanssimaan ja yrittämään, mutta et just se yrityshän sieltä huokuu ja se, että miten paljon sitä haluaa sitä hommaa, niin sen mä haluan nähdä. Mikä tässä tuomarin pestissä sua niinku kiinnostaa eniten? Siis mua on pyydetty pari kertaa tuohon tanssijaksi, mutta mulla ei olisi ollut aikaa siihen. Et siinä on kuitenkin niin pitkät ne treeniajat ja muut, niin haluan pitää kuitenkin fanit tyytyväisinä ja keikoilla ja haluan nähdä faneja. Niin sen takia mä suostuin tähän tuomaripestiin, koska mun mielestä se sopi mulle ja oli semmoinen fiilis, että tää on kiva juttu ja laadukas ohjelma. Ja mikä siinä? Hauskaa, että päästä tekemään. Mitä muut kuuluu Anna Abreon syksyyn? No ei oikeastaan paljon mitään muuta kuin keikkoja ja itse asiassa keikkoja ja tanssia tähtien kanssa. Et mulla ei ihan hirveästi, ei kerkeäkö hirveästi enää muuta tekemään. Et jos nyt noikaan kerkeä tekemään. Kyllä siinä on paljon duunia tulla syksyllä. Niin sitten tietenkin, sit mä pääsen lomalle nyt tässä muutaman päivän kuluttua. Et mä oon muutaman viikon lomalla, niin se kanssa. Sitten mulla on tullut elämälapselle konsertti myös. Pari viikon päästä, mitä mä oikein unohtelin, totta kai tärkeitä asioita. Onko sulla jotain tiettyjä lomasuunnitelmia tai mitä sä innoissasi haluaisit jo tehdä lomalla vapaa-ajalla? Lähinnä lepoa vielä tässä vaiheessa, että en vielä tiedä mihin, ehkä jonnekin ulkomaille, katsotaan. Kiitos Anna. Kiitos.